Piilon portta. Kuorinen piilon portta. Tarkoituksena on tehdä jotain aasialaista pokkaan tuoreita vihanneksia. Ja heitän tuossa nuudeleita, pistän nytkin tästä veden kiehumaan. Kuorin tuossa pari porkkanaa, seuraavaksi pilkon paprikan. Tein isoja robusteja palasia tästä. Noin. Kas näin. Sinne pannuun. Laitetaan pannu päälle. Otetaan vähän öljyä. Noin, loraus sinne. Ja pilkotaan vähän lisää. Ajattelin vokata kanaa ja kasviksia. Sinne noin. Ja mikään näistä pannuista tammuista ei ole päällä aikaisemmin. Sitten otetaan vähän parsakaalia. Onpas muovi tiukas. Ja pilkotaan. Noin. Moi, miten ruokaa, että sä alat tuu videoon, jos et halua päästä verkkoon. Nälkäinen poikani tuli siihen sitten omasta halustaan. Mä en vokkaa. Tykkäät sä vokista? Siellä tuli kommentti, että ruoka on tilanteen mukaista. Parasta on tietysti vokata vihannekset vaiheessa, että broktolilla ei välttämättä mene niin kauan aikaa kuin muilla. Noin. Nyt laitoin nämä vähän erikseen nyt sitten. Sitten otan kanaa. Noin, sieltä löytyy broilerin rintafileitä. Oho, aika paljon. Milon verran. Kuten huomaatte, meillä ei välttämättä viedetä lihatonta lokakuuta. Noin, sinne. Ja sitten ei muuta kuin pilkotaan. Roitsua. No. Tää nyt on kanat kiiruttu tällaisiksi pieniksi palasiksi. En tykkää ostaa valmiita kanansiivoja muita, koska siitä ei ole varma, mitä nämä kanansuikaleet ovat ja mistä osaa kanoja ne ovat. Sinne sekaan. Sillä 10 minuutin aikahan koskee myös tietysti pöydän kattamista. Näin. Ja näin. Noin. Keittiöliina on hyvä olla aina hiemmassa ja lähellä.
toinen pannu ei ole vielä ihan riittävän lämmin. No nyt periaatteessa. Kyllä tässä se parikymmentä minuuttia menee. Ja pistetään sitten pilkottu parsakaali pannulle. Ja siivotaan. En tykkää käyttää pakastevokvihanneksia, koska niistä tulee vähän vetistä jälkeä niin sanotusti. Laitan tässä minun. Nää on jo paistettu, kanat paistumassa, noin brokkoli paistumassa ja vesi on siellä valmiina. Kysyin pojalta, haluaako hän chiliä tuohon ruokaan. Ei halunnut. Näillä mennään. Niin, nyt alkaa. Brokkolit on aina sammuttanut myös tämän. Parsakaali pannu. Tees laittaa se vähän intialaista maustetta. Aivan erinomaista intialaista maustetta. Jos näette, kannattaa ostaa. Ja ihan reilusti. Saadaan vähän potkua tuohon, koska mausteseoksessa itsessään ole suolaa. Laitetaan vähän suolaa myös. Joo. Sitten sekoittelen täällä kasviksia ja kanaa. Näytä. Tässä kasvis, kana ja sitten tuonne nuudeli. Tällaista perheen isän ja äidin ruokaa. Lapset tykkää tästä tosi paljon ja aikuiset myös. Vähän eksoottisempaa kuin vähän normaalia arkiruokaa, mutta nykyaikana. Mulla on tässä nuudeleita. Tässä arkista aukinut kädet on sen verran raskas, että ei meinaa lähteä auki. Niitä on kiinni. Avautuiva. Yksi tuollainen levy per syöjä on ihan riittävästi, varsinkin kun tässä on tätä lisuketta sen verran enemmän. Oikein hyvältä näyttää. Todella hieno. Hienosti porisee. Tuossa on maustekastike tässä kanassa, eli mä laitoin siihen pikkusen kostuketta ja sitten maustetta ja keitän ja paistan niitä kiinni. Ja tuossa tosiaan kasvikset pehmenee. Ja suolaa. Tästä karkeaa merisuolaa vähän nuudeleiden kanssa kyytipojaksi. Tulee nuudeleihinkin vähän makua sitten. Suurin piirtein tällainen levy per ruokailija.
Sitten kun nuudelivesi kiehuu, niin se voi sammuttaa ja antaa nuudelleksen hautoa kiehuneessa vedessä pari minuuttia, niin siihen se sitten onkin. Painetaan vähän syvemmälle, että ne uppoavat. Pari minuuttia. Noin, hyvältä näyttää. Sitten laitan vähän valmis kastiketta, koska ei näköjään löytynyt. Oli aasialaiset lokkauskastikkeet kaikki loppu, niin joudun nyt tässä turvautumaan sitten tällaiseen Uncle Benziin. Ihan ok, nämäkin ovat, mutta ei ole kyllä niin hyviä kuin noita palveluita. Kyseessä on Cantonese Rockfield, itse tykkään kyllä taimaalaisista enemmän. Mielenkiintoista. Katot, mitä tulee. Noin. Noin, minusta näytän. Siellä. Tästä lävikön ja nostan tänne. Noin. Sitten ei muuta kuin sekoitetaan nuudelit ja kastikset ja kana yhteen. Vähän sekoitellaan vielä. Ja näin. Ruoka on valmista. Kiitoksia.